Et käytäks mun roinaa? Niin. En käytä mitään. Mitä mieltä sä oot roinasta? Kaikki, ketkä haluaisi käyttää, se ei vaikuta mun elämään mitenkään. Mä en itse lähtisi siihen. Onko se niinku ehdoton ei vai onko se tosi pieni mahdollisuus? Tällä hetkellä ihan ehdoton ei. Et en pystyis kuvittelemaan itteni niinku semmosessa tilanteessa.